Hei, onko sulla kans Respon traileri? Jos on, niin kato tää. Siis mulla on ollut tää Respon 750-kiloinen eli jarruton traileri nyt suurin piirtein 4 kautta käytössä ja voi olla 5kin ja kilometrejä on vejetty todella paljon. Ja ylipäänsä on kyllä tyytyväinen kärryn, ei ole pomppia. Ja niin mun käytössä on kestänyt paitsi viime syksynä. Viime syksynä tosiaan huomasin, että lokasuojat alkaa nousee tähän malliin ja vähän aavistelinkin, että näiden tyyppivika, kun se on tuo, missä noin 2 sivuaisaa kohtaa tuo keskiaisan, niin niiden hitsaussaumat sitten repeää tuolta alapuolelta. Ja ne on nyt hitsattu. Ensin rälläkällä on aukastu ja hitsattu. Mä oon pähkäillyt, että mistä se johtuu sitten se hitsaussaumojen ratkieminen ja mä oon tullut sellaiseen tulokseen, että se on monen asian summa. Eli mulla oli esimerkiksi nuo jouset kuoleutunut ihan täysin. Ja tää käytännössä oli tää traileri niin ohjalyöntikumien varassa koko ajan. Ja nyt vedettiin paljon sorateitä, niin mä epäilen, että se teki tehtävänsä, koska mä oon aina näistä oikeista kuormalenkeistä kiristänyt venneen tähän trailerille ja joskus jopa aika tiukallekin, mitä ei kannattaisi tehdä. Koska tää nyt aiheuttaa sitten sen, että nyt kun vene yli menee tästä liina ja saa näitä räikkäät tiukalle, niin se tavallaan nostattaa tätä lokasuojaakin ylöspäin ja näin ollen se rasittaa myös tuota liitosta tuolla eessä. Ja siihen kun tosiaan lisätään vielä ne epätasaiset tiet, niin mä luulen, että siinä on se syypää, miksi se tuo keula tuolta ratkesi. Sitten keväthuollon aikana niin, mä päätin lisätä muutaman kölirullan. Näitä puuilon rullia lisäsin 2 kappaletta tähän traileriin ja mä laitoin tämän rullan rungon suoraan tuohon aisaliitoksen päälle ja kiristi sen sitten siihen, silloin alapuolella tästä näkee, niin täällä on kunnon jöötistä tehty alalappu, joka vastaa myös tuonne noihin sivuaisoihin. Ja nyt osaltaan sitten kans vähän tukkee tuota liitosta. Sitten myös tein tällaisen ratkaisun. Eli trailerissa oli tässä kohtaa valmiiksi pieni reikä, samanlainen kuin tuollakin. Joten mä isonsin nuo reijät ja mä lisäsin tänne alle tämmösen RHS-palkin. Tää on 40 kertaa 3 kokua ja se menee tosiaan tää keskiaisa alta aina tonne toiselle puolelle asti. Ja se on pikkunen mittaero, se on tää palakki tässä on noin sentin korkeudeltaan pienempi mitä tuo keskipalakki, niin joten mä tekin tuonne tommoset puslat väliin. Ja tän pitäisi nyt sitten tehdä se, että se ei päästä tätä sivuaisaa nousemaan tuolta, koska se sitten ottaa tukia tästä keskiaisasta ja myös tuolta toiselta puolelta, sikäli mikäli siihen tulee epätasainen kuorma. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin mulla oli myös jouset ihan kuoleutunut ja ne alkuperäiset oli 375 kiloset. Niin, mä ostin IKHlta nuo 500 kilon lehtijouset. Ne on fyysisiltä mittoiltaan samanlaiset kuin ne alkuperäisetkin sillä pienellä erolla, että nyt tämän pultin kanta tulee myös tonne alapuolelle ja tässä akselilapussa on myös sen pultin kannan kokoinen reikä. Ja siinä oli semmonen ero, että tässä IKH-jousessa se pultin reikä tai tuo pultin kohta oli hieman erilainen mitä niissä alkuperäisissä, eli jolloin mä siirsin tuota akselia yhteensä 1,5 senttiä tonne aisan päähän päin. Sen ei pitäisi vaikuttaa yhtään mihinkään, sitä ei edes huomaa, mutta saa nähdä nyt sitten nuo jouset, että
Toivottavasti ei ole liian jäykät sitten vetohommiin. Mutta joo, tää ei oo Respon maksettu mainos, mutta ylipäänsä on ollut kyllä tyytyväinen kärryyn. Yhden laakerin vaihtoon nyt 4 tai 5 kauteen ja sekin on mennyt sen takia rikki, koska näissä Respon navoissa, niin näissähän on ihan öljytiivisteet täällä akselin puolella. Tarkalleen ottaen tuolla on semmonen Stefa ja se kun menee rikki, niin sitten pääsee vesi, kura, lika, pöly ohittamaan tuon tiiviste ja näin ollen se sinne ajautuu sinne laakeriin ajan mittaan. Kattokaa sitten kun vaihdatte niitä laakereita ja tiivistettä, niin että se on se tiivisteen vastapinta, tuo metalliosa, niin se on kirkas ja siinä ei ole syöpymiä. Koska muuten jos se on rosoinen ja syöpynyt, eli ruosteinen, niin silloin se uuskaan tiiviste ei todennäköisesti siinä pinnassa pidä ja sitten se uuskin laakeri altistuu veelle ja kuralle ja menee sitten kohta rikki. Puilo myy niitä kokonaisia keskiöitä, missä on laakerit ja kaikki tuo akseli. Se on 4 pultillakin, se on helppo vaihtaa, mutta sitten saa myös irtaalla olevia laakereita ja stefoja. Ja se on nyt sitten huomattavasti halvempi remontti. Eli summarum, aika vähillä remonteilla on menty trailerin osalta, eli tää on mun ensimmäinen huoltotoimenpide, mitä tälle kärrylle tarvii tehdä ja voin sanoa, että on paljon vedetty. Mutta hei, kertokaa te kommenteissa, että mitä mieltä ootte tästä mun lisätukihommasta. Onko hyvä vai onko sitten floppi? Mutta joo, tässäpä mun tämmönen arvio tästä Respo 750 trailerista.